Here I come! Yeah, let's go! Miksi et katso tota meikä lähetystä? Miksi et katso tota meikä lähetystä? Satana. Ai vittu. Kuolo! Oh, tästä päivästä. Mitä sanoo? Mikä wordi? Wordi. Eikö tu... Korsi. Sulla on kova latu, niin kuule oma... Mitä? Ei siis oo entinen. Ei, kato, nää katsojat tällä hetkellä, että kuinka paljon mulla on. Pitäisikö itse asiassa laittaa ihan muuten vaikka itse tota muteille ja hakee. Nyt on. Ei se saattanut katsoa sitä meikä vanhaa. Millä sinä muuta löysit se? Voit sanoa, että mulla on linkki. Mä en mitään ajoa, että missä se on. Mikä vittu oli mun kanavalla? Näköjään on. Miksi me ei löydy? Niin, no, selvästi. Tota... Joo, otan sitä päivää joskus, että kun me teen tätä. Ja sitten tota... Niin muuten onkin vittu. Mutta vaihtu tuo. Joo, subscriberi vittu. Kato, me on nyt... Jee, meitä on kaks. Kato, kohta poppaa kakkossa, ei. Miks mä en jää liiku? Aa, aika myös. No niin, nyt tässä on kato. Nyt on kaksi. Missä se on? Mitä sille? Me meen tota... Ei, ei näin. Me meen tonne alkumestaan ja... Teleporttaa siulluun. Oh. Koska... No. Sinä ääntä. That will die. Ah, joo. Selvä. Ei siis. Vittu. Hyvä vittu tuo. Tätä, me ei vittu tää useammita nyt. Ei joo. Niin niin. Eikö oo siis. Mikä oot semmonen... Sinun muuten mikä tämä... Mikä oli ihan hirveetä... Siis...
Ja se oli niin hirveätä kahottelua. Niin, siis oli niin hirveätä vaikka. Näin. Siis on sillä niinku siis muutama, mut siis kun se voi just sinä, että kun se menee niin älyt. Ah, mikä? Ai niin, siis se oli se juttu. Miksi niinku Disney antoi sille potkut ja... Niin, siis se oli... Niin, se oli se juttu. No niin, ei koskaan mie... Minua ei sinänsä niinku ikinä kiinnostunut ottaa tarpeeksi selvää asiasta. Siis tota, no siihenpä loppu niinku Disneyn kanssa tota yhteistyö. Ei mut siis loppu lopuksi, no ei nyt tiedä tota. Kyllähän se nyt varmaan rahallinen turva oli siinä ollut. No niin, no tossa on se just oliko. Siis on noin, että vittu on siisti, kun meikäkin pääsis jonnekin vitu Disneylle. Minne mennään, toveri? Joo, näin me. Niin, niin mut siis tota, nyt kun sama juttu, että kun meikä tota, sais Disneylle sopimuksen, niin se varmaan kusis siihen ensimmäisen videoon, että ei vittu saatana, vittu, mitä vittua niinku oikeesti, mitä, mitä, ei, niinku, niin, joo joo, aiksi, kohta se, näkyy se, kohta se varmaan näkyy siinä videossa, vittu, onks tää niinku, ei perkele mie ennen muuten tajua, mutta saako me pirkkasopimuksen? Mä oon pirkkapissa, että se oli tullut päivällä. Kohta pesä. Eikä minun pitäisi itse reistä sanoa, että vähän kauan. Se ei ole eikä ihan sinänsä niin hyväksyttävän. Tee se, mitä sä teet. En minä tiedä, nyt ollaan nekin maailmassa. Noin. Nyt se on hoidettu. En tullu ajatelliksi, se on mainista mitään. Loppulopuksi Pirkkapissen saisi sponsoriksi vittu. Ottaisi ihan mitään. Onhan se kuitenkin kokkaappa lähikauppa. No. Tiedätkö mitä? Kokapa on ihan yhtä paska kuin vanha valinta tuolla esillä. Kyllä. Olen ehkä samaa mieltä, mutta sanotaan vain hinnan puolesta, niin tota, se ei ole kannattavaa. Tai en tiedä, oletko huomannut tuon, mutta että kun minun lähikauppani kuitenkin on Prisma! Niin tota... Niin. Sillä kuitenkin maksaa olut 80 senttiä. Niin, se on äskäppi. Niin. Ja toisiin lähikauppaan tota kokoppa. Se on se perus Euroopissa. Maiden of lust lurks. Vittu, en mä voi puhua tämmösiä vittu. Hei, tai jutti, me ollaan...
Tiedätkö mitä me tein kohtaan? Tiedätkö mitä me tein kohtaan? Tiedätkö mitä me tein kohtaan? Me kehitän, laitan tähän niinku tähän kunnon mikkiin. Sitten revi irti tästä pleikkarin osa, mutta tämä johon. Mutta teatterin välityksi just jotakin kappaleja saa kuulla, mitä siellä puhuu siellä, että ottaa. Harmi itse asiassa, kun ei pystynyt. Tosin me katsoo toi. Pitää tutkia, että niinku pystyykö tekemään semmoinen. Uvetanskaat! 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 Sori. Tää on umpi kuin. Ei, siis. No, mulla on nyt tuo kamera, kun me ostin ne VR-lla sitten. Ja sama tässä tuotettu ja niin loppujen lopuksi kiinnostaa, että kuka minun katsoo, että kun mulla on vaan kiva. Mutta sitä päivää me tietysti ootan, että niinku tässä nyt pelaa etelleen ja sitten on semmonen. Oli itse asiassa, mulle kerran kävi se, että kun tai kännissä rupesin sitä Let's Kill the Adam and Toys juttua. Mä olin sammunut kesken kaiken. Sitten se oli varmaan Twitchiä pyörinyt 2 tuntia silleen, kunnes meikään pleikkari oli sanonut power saveit pois, niin että meikä oli nukkunut vaan tuossa sängyssä ja tyypit oli siellä vaan kysynyt. I'm trying to hurt me. Ja, I will take great pleasure. I will break every bone in your body. I will break every bone in your body. Sitten mä tekee hävyyttömyyksi heille. Niin. Oho, te leivivät. No. Ääni perässä kertoo tuu. Yritin saada tota naiskatsojia meni. Se ei oikein toiminut, kun mä olisin sanoin tavoista paska. Ja piti turpa. Mitä? Mitä? Olevinnan jaan. En tiiä. No vähän. Hyppään tästä vähäksi, että tota pistän tolleen ja on tuolla joku tommonen ilmoitus. Legendary ringi. Eri signet. Mikä ei anna mitään punareja. Olisi paremmin kuin kaikki muut. Mut se on mulla Facebookissa ilmoitus asiasta. Ja mulla on loppujen lopuksi aika paljon. Blutkeella on 4 aamulla. Ja osaat siinäkin tota, jos miettii, että niinku. Niin, no, mitä tää nyt sanoo? Suomalaiset kaverit on nukkumassa ja yhdysvaltalaiset kaverit on tota niin, tää on tekemässä parempia asioita. Sitäkin. Pitäis miettiä tota, että eikä tonne saa tuntua karkku.
kerralla. Ei tota, me pitää ensi kerralla miettiä, että miten me saadaan tota siuki äänikulma tähän. Vai kummankin röpistellä englannissa. Hei. Jos sen kuuluu joku... Eikö mitä? Mitä ehtii se? Tajuus. Kun äijä teleporttaisi pois, niin me ajattelin, että se oli niinku semmonen ääni, että nyt tippui legendaariin. Voi ihan huomenna kokkilla uudestaan päivällä tätä asiaa. Vähän kuin... Niin kun sinä oot juossu omia teitä, minä en tiedä missä sinä menet. Minä tulen perässä sinä. No niin. Jes. Ja. Tää ei jatku. Johas. Parempi päihin, että olisi tippuja. Kun se et ikinä ootte, niin... My bags are full. My bags are full. Sama tässä sanoo itse asiassa vai? Noniin. Nopejacki, ei mitään. No nothing. Paljon me ollaan pelattu? Mulle jää keräämättä ne tavarat. Suoraan tulee läpi. Vaseli. Ainakin selvästi tietää, että niinku kumpi on se liideri tässä porukassa. No varmaan se on tie, kun se vaan juoksi. Niin... Täällähän me yritän perässä tulla. Ei se mitään. Mitä vittu meikäri nyt tehdä mitään ja tulee West Coast Leader. Okei, no vittu minä tiedän, minne sitten me teleporttaan nyt samaan. No enpä näköjään teleporttaakaan, kun painoin näköjään väärä nappi. Tuo. Joo, sama vittu. Jota me on nopeammin varmaan siellä, missä sinä olet. Ei kun vittu, sillä on tavarat. Sitten me tajusin, ei vittu, ne kaikki kamaat siellä, mitä se on. Kais, tiputtiko se vittu? Hyvä. Hei, kato, meillä on kolmaskin katsoja. Hei, third person, whoever you are. I'm chatting with Jonkero here, who is that necromancer shit asshole, the so-called leader, and now you have the third person to we started this season 11, and we are a little bit drunk, and so especially I am a little bit drunk. In the Eastern Kingdom of Kyrgyzstan, I heard we are doing this for fun. We are just playing while online the and were most reticent, I was able to deduce that this order was founded 200 years ago, young just girls as Ratchus took his army of paladins west. Online too. But these crusaders so went east on a very different to my city voice. And I overflowed with blessings. But it's your problem, you are watching. And you left. Okay.
Mä en tiedä muutama kuullut, niin kuin suomalaisesta yllä. Se on ihan sama kuin teitä löytyy täällä ranskalaista saippua operaa, missä ei tapahdu mitään. Ilman teistä sitten. Hyvä. Let's do it. Hei. Mä pitän mieluummin mennä pitsiin. Mä veikkaan, että se on kuitenkin eikä enemmän ollut se sytytys. Tälle hommalle. Mä sitten tälle yöllä itse asiassa. Arkku! Arkku! Mä en saanut mitään muuta kuin rahaa pitkä sitten. Arkku! Okei, pieni paatti. Okei, näin. Okei. Joo joo, ei siis. Mitä me nyt tätä? Mitä? Rettuun portal. What the fuck happened? Me ammuin kaukka, me ammuin vaan kaukka ja... Haa. En minä... Säikä ei yhtäkkiä, kun ammut vaan ja portti nousee ja jään toiselle puolelle. Onks tää tapahtunut vai en? No niin, ei oo niin mitään mullekin. Mut hei, tähän taitaa olla viimeinen. Kuulesta. Bounty tästä hommasta. Niin, mut se kaneskyt. Mutta mikä bounty mä nyt teen? Äsken tuli joku. Niin, siis oli jonnekin, joo. Mutta sen jälkeen menee sinne mestaan. Pidetään kamaa. Skilli. Sitten me vaihdetaan formaatin tota lähettämään Spiritsin. Missä minä olin palloverteen heti. Spirits grant me blessings. 3-5, 3-5, lämmin 3-5. En minä tiedä, minä olen kännissä ja mulla on hauska. Mitä? Niin kuin se olisi mennyt sen verran nopeammin. Ja plus en tiedä nyt, että mitä se lankamon eikä. No eipä se minua haittanut. Tällähän me levy vaan. Hyvä. Oli se siellä. No, se on. Ei, mut huoma. Meillä oli joku muukin katsoja tässä jossain. Meillä on sen tää jollain tavalla. Joku keksy YouTubella kyllä. Niin. Mut siis sitä miestä, jos mietin, että mietinhän sitten, kun noin mennään pitsiin, niin se vähän kasvaa olla. Mitä? Ai niin kuin olit siinä karjalaisessa. I strike at your heart. Pitää katsoa itse asiassa minun. Jos löytyy sillä porukaa tuota edestä. Saatte itse, jos on vaan niin tuossa kopio. Mulla on tapana kerätä ne kaverista, mitä reitti. Siis katsoa meidän keittiöseinä. Mitä? Joo, ei, mullahan Sampasta siellä ja Temaasta ja Tuomasta ja
Mun totta kai King City. Kolme kuusi. Saanko me kiinni? Ui, menisin kuoleen ja kuolinkin, kun yhtäkkiä joku veti stunnia ja jäi. Eipä se mitään. Pysy siinä, niin mikä rennellä. Punna. Mut huomaa. Tää luultavasti tää videopätkä löytyy tota huomenna sitten YouTubesta kuitenkin. Tai en minä tiedä. Sitten Koomarit ja Pirkka löytää ne. Ja sitten kaikki hauskasti. Ja yhtäkkiä me oltiin niinku... Pirkka, ootsi! Koska ei sitä varmaan saa mainostaa tällä tavalla. Vaikka siitä, että tuota ei ollut aikaisemmin. Ei pääse mitään. Ei tää, sori ihan mukaan. En tullut ajatelleksen viranomaiset sitten, että jos katsotte tätä videoa, niin en niin kuin tajunut. Tuin vasta siinä yhdessä vaiheessa. Eihän ne maksanut mitkä minä olen sillä, että ne mainitsen niille. Mutta kun sitä ei tavallaan salli. Mietin se silleen, että haluiko Pirkkakaan olla niinku patsissa mainoksessa. Niinku ne ei kuule sun juttelun, ne vaan kuulee meikän lausahdusta tänne. Niin. Kun ei kuule mitään sijoitunut. Tai just siinä, mun pitäis toistaa tavallaan kaikki mitä siis mun... Mutta tässä kyllä niin kuin siistempää. Mutta tää on vaan niin kuin tällä hetkellä niin kuin... Sitä, että minä vastaan sulle tai niin kuin me ehkä kysymykseen. Ja... Niin. Niin. Kyllä ei ole mitään hyvin, mitä tapahtuu. Siis on, nyt se pitää... Nyt itse se pitää tarkistaa se, että tuota, se pitäisi olla vessassa. Niin, se on erossa. Niin. Siirtä me GT-lailla. Tää. Missä mun tarkoitus? Kyllä. We can do this! Younger, we can do this. We can do this. Yes, that's it. Se oli siinä. Jotain jälkeen. Shoulderin tässä. Tähän. Sai. Ei mitään hyvää. Noni. Kaneskyp. Hei, mutta kun tarviiks sitä hakee itse asiassa niinku uudesta? Tässä hommassa varmaan kyllä, mutta... Can I ask you? The cube was used by my Haradrim brothers in many of their most complex rituals. Mennään sinne Sanctumiin. Its potential became clear. They began to fear its power. The fools. They hid it away. Even from me, and created a less powerful implement, the Haradrim Cube, which they used for many years. On. Siksi on niin jäljessä, aina kun me tunkutaan. Aina liikun jonnekin tämmössä paikka, mistä me pystyn näpyttämään nää järkevästi tälle. Kävää uudestaan niinku. Näin. On lukenut välillä enää.
One stop for warning. Mitä vittu? Mulla oli parempi ave äsken. What happened? Mitä vittua? Okei, no kai on tuolla sitten mennyt. Me ei nyt keksy parempaa se. Fine, jos ottaa se vaan. Yes. Thank you, guys. Every... A.K.A. me and Junkero who is watching this shit. So... I will quit now. Bye-bye.